Seuraava puhuja on, sanoisin, että pakolaistyön konkari Valentina Orosa, joka on terveyskeskuslääkäri ja psykoterapeutti, ja hän on ollut töissä vuodesta 1999 alkaen Turun ulkomaalaistoimistossa ja hoitanut aiemmin myös turvapaikanhakijoita, nyt pakolaisia, aikaisemminkin myös pakolaisia, mutta ennen myös turvapaikanhakijoita, ja sitten vuodesta 2006 alkaen hän on kouluttanut työntekijöitä ja opiskelijoita monikulttuuriseen terveydenhuoltoon ja pakolaisten kohtaamiseen ja hoitoon. Ja ole hyvä, Valentina, me ollaan hyvin aikataulussa, että ehdit pitämään hyvin suunnitteluesityksiä ja sitten vielä kysymyksiä. Joo, kiva. Kiitos, kiitos kutsusta. Tämä oli ihan mahtava tämä seminaarisarja, että toivottavasti mä oon nähnyt, katsonut netistä melkein kaikki esitykset, vaikka en ole päässyt paikalle, että ihmeessä, jos teillä on mahdollisuus, niin katsokaa kaikki, mitä siellä on nähtävissä. Joo, tuossa nyt on sidonnaisuus. Niin, sitten minun piti kysyä, että ketä täällä on paikalla? Onko täällä perusterveydenhuollon ammattilaisia? On täällä, joo. Onko sattumalta yhtään lääkäriä? Minä olen ainut. On siellä pari. Joo. Joo, okei. Joo. Mutta lääkäreillä nyt on paljon näistä puhuttukin, mutta mukava, että täällä on tämmöinen iso ja kirjava joukko ihmisiä. Tämä on nyt tämmöistä aika paljon terveyspainotteista tämä mun juttu. Koittanut kerätä ehkä sitten semmoisia juttuja, mistä ei niin paljon ole mainittu näissä aiemmissa loistavissa esityksissä. Mutta mä lähden siitä meidän Turun ulkomaalaistoimista. Tämä on yksi malli. Tämä on ainutkartainen Suomessa, miten nämä pakolaisten vastaanottovaiheen palvelut on järjestetty. Aika hyvä. Tämä on toimiva malli siellä. Muitakin on, mutta mä halusin vähän kertoa tästä. Mä oon tosiaan ollut siellä vuodesta 1999. 3 vuotta olin psykiatrialla, mistä opin tietysti tosi paljon ja halusin palata takaisin sinne kokonaisten perheiden tai enemmän tai vähemmän kokonaisten perheiden hoitoon ja tykkään sitä työstä ihan älyttömästi. Mutta Turussa päätettiin jo kauan sitten, itse asiassa tänä vuonna täytetään 30 vuotta yhdistää pakolaisten vastaanottovaiheen palvelut sekä terveys- että sosiaalipalvelut paljon ennen sotea, paljon ennen hytoa, niin saman katon alle, missä on loistavia synergiaetuja niin kuin ihmisten asioiden hoidossa. Ja nykyisin meidän asiakkaina on turkulaiset, on siis kaikki kuntalaisia, joilla on alle 3 vuotta oleskeluluvan saamisesta. Eli kiintiöitä tulee Turkuun hyvin vähän, mutta kiintiöitä muuttaa muualta Suomesta ja he tulevat sitten meidän asiakkaaksi, jos on alle 3 vuotta. Ja sitten turvapaikanhakijat, jotka saa oleskeluluvan muuttaa Turkuun, tulee meille. Ja sitten on perheenyhdistämisiä ja ne on siis se suuri ryhmä, jotka tulee niin kuin suoraan ulkomailta meille. Meillä on aika iso tämä sosiaalipuoli, 6 erityissosiaalityöntekijää plus pomo, 4 ohjaajaa, 5 toimistotyöntekijää. Sitten meillä on kotouttamistoiminta, jossa on erittäin tämmöistä niin kuin, uraa uurtavaa työtä tehty kotouttamisen kotiäitien ja iäkkäiden kohdalla, jotka ei kuulu niin kuin työvoiman piiriin. Ja siellä on 1 erityissosiaalityöntekijä ollut todella kauan. Ja sitten 3 omankielistä ohjaajaa, 2 työllistettyä, plus vielä 4 lastenhoitajaa, jotka tulee kaupungin muualta organisaatiosta, jotka hoitaa lapsia, jotta kotiäidit saavat opiskella. Ja nyt siellä on myös tämmöistä non-stop suomen kielen opetusta. Terveyspuolen pienempi. Meillä on ollut pitkään sitten tämä 1 lääkäri, joka on siis oma lääkäri, terveyskeskuslääkäri, joka hoitaa kaikkea, enemmän tai vähemmän. 3-4 terveydenhoitajaa, eli hyvät hoitajaresurssit, erittäin tärkeää. Heidän työssään on paljon seulontaa, toki myös niitä infektioita katsotaan tarkkaan, mutta ennen kaikkea ohjantaa, elämänhallinnan tukemista, monenlaista, ja lähihoitaja. Tähän halusin mainita raha-asia. Mä en tiedä, miten tämä sote-uudistuksen myötä sitten muuttuu, mutta me ollaan hankittu, tai meidän terveydenhoitajat nykyään, iso osa heidän työstä on sitä, että he hakevat erityiskustannusten korvauksia, ja se tuottaa Turulle, niin kuin kunnalle, valtiota, sehän on vaan rahasiirtämistä, mutta kuitenkin kunnalle rahaa 2-4 miljoonaa euroa vuodessa pelkästään terveyspuolella. Eli me ollaan sillä jo itse asiassa hankittu palkkamme parinkertaisesti, jos se näin rahallisesti ajattelee. Mutta meillä on tulkikeskus yläkerrassa, ennen se oli alakerrassa, nyt me ollaan muutettu yläkerrassa. Tulkit on hyvin tärkeitä läheisiä työkavereita. Ja psykologit, yes, meillä on psykologit ostopalveluna Suomen mielenterveysseuran kriisikeskuksessa. Aivan loistavat psykologit, ollut pitkään ja nykyään joka päivä, siis 5 päivää viikossa.
palaan tähän vielä. Ja vaikka ei olla siis erikoissairaanhoidon yksikkö, niin ollaanhan me erikoistunut pakolaisten hoidon yksikkö. Hoidetaan vaikeita mielenterveysongelmiakin. Ja esimerkiksi kidutuksesta selvinneitä on toki meillä vaikka kuinka paljon hoidossa. Jos joku ihmettelee, miksi yleislääkäri hoitaa vaikeasti traumatisoituneita, niin sanonpa lyhyesti, että joskus alkuvaiheessa koitin lähettää joitakin psykiatrialle, mutta eivät he pääse sinne hoitoon. Ja nyt meillä on jo aika paljon osaamista ja myös resursseja tähän asiaan, että meille lähetetään sinne, sieltä myös jatkohoito. Tämä on aivan ok. Joo, ja tosiaan olin turvapaikanhakijoiden, näyttää aika juhlalliselta, kaikkien turvapaikanhakijoiden oma lääkäri 7 vuotta, mutta eitä heitä silloin ollut niin kuin 2000, vaan 300, mutta siitäkin on kokemuksia kyllä. Tosiaan meidän arjesta aloittin ja sitten tästä, että kehosta ja mielestä. Mä hoidan ja meillä hoidetaan niin kuin koko vartalo ihmistä. Ja toivottavasti jotakin käytännöllistä teidän työhön. Mutta tästä tulkiasiasta mä halusin vielä, kun tämä aina puhun tästä, koska tämä on oikeastaan se ihan melkein aina nyt se tärkein dia, vaikka tästä on nyt vähän puhuttukin, mutta se on tärkeä. Ja senkään tilaaminen, ja se tulee kaikissa artikkeleissakin esiin, se on aina, että ainakin nyt pitää olla se tulkki. Meillä se on tietysti itsestäänselvyys, mutta sen pitäisi olla kaikkialla. Kyllä mä olen joskus hämmästynyt Turussakin. Yksi kokenut terveyskeskuslääkäri sanoi, että niin, että kaikkien näiden vuosien aikana, siis viime vuonna, olin 2 kertaa onnistui saamaan tulkin. Eli lääkäri siinä, kun potilas on paikalla, niin rupeaa hankkimaan tulkkia. Ei näin. Eli selkeät käytännöt työpaikoille. Kuka tilaa, mistä tilataan, etukäteen tietenkin. Todella monin kieliin saa myös tulkin. Ja kun soittaa, niin pitää tietää status ja kieli. Ja myös lähetteisiin, jos lääkäri tekee lähetteitä. Ei omasta tai tuttua tulkiksi. Ja kun se asioimistulkki on ammattilainen, se ei riitä, että osaa 2 kieltä, vaan että osaa tulkata. Ja sitten hänellä on se tärkeä vaitiolovelvollisuus. Lapsen tehtävää ei ole toimia tulkina, vaikka vanhemmat tarjoisi. Ei. Ja tulkkaus on herkkä tilanne, koska sairauden ja terveydenhoito on herkkiä asioita. Ja potilaan asiakkaan toivetta tulkin sukupuolesta ja tulkista pitää pääsääntöisesti kunnioittaa. Että mielellään, ja mielenterveystulkkauksissa erityisesti, niin kuin sama tulkki mielellään. Tästä on puhuttu, ja hyvä, Valbekki puhui tästä, mutta kun ajattelee sitä hoitosuhdetta, niin on tärkeää nähdä sitä niin kuin ihmisen sosiaalisen todellisuuden moniulotteisuutta. Siinä on paljon asiaa, että paikka, että ihminen on pakolainen, hän on maastamuuttaja, ja on niitä menetyksiä, haasteita ja vastaanottoa. Kielen opiskelu ei ole ihan pieni juttu, ja mielenterveyden ongelmilla siinä tietysti sitten iso rooli. Sosiaalinen verkosto hajoaa aina, kun ihminen muuttaa, oli se sitten pakollista tai vapaaehtoista. Ja se suuri kysymys on yleensä, että missä on edes se oma perhe. Ja se voi olla sota-alueella, se voi olla jossain perheyhdistymistä odottamassa. Ja sitten tietenkin tavallinen elämä. Trauma on yksi osa tätä, ei aina se ykkösasia todellakaan, mutta sekin siellä on usein pakolaisilla. No, mä tästä vähän meidän työstä, mitä ehkä olisi hyvä siinä alussa, kun tapaa uusia ihmisiä, niin tämä nyt kuvaa lääkärin työtä, mutta se, miten mä teen, niin meillä kaikki uudet asiakkaat, vaikka ei olisi mitään terveysongelmia tiedossakaan, niin, eli uudet kuntalaiset, esimerkiksi kiintiöpakolainen, joka päättää muuttaa Torniosta Turkuun, niin tulee terveydenhoitajan haastattelu. Tunnin haastattelu, ja sitä ennen hän täyttää vielä sähköisen kyselyn, jos osaa pystyy. Sitten näitä infektioasioita mietitään. Mutta myös kysytään väkivaltakokemuksista ja sairauksista. Ja terveydenhoitajat näkee hirveästi vaivaa siinä, että he hankkii niitä vastaanottokeskusvaiheja vanhan ja kaikkien niin kuin eri kuntia, koska ihmiset on saattanut asua jo muutamassa kunnassa sairauskertomustietoja meille. Se on iso homma, mutta erittäin hyödyllistä, koska sieltä löytyy sitten tietää, että mitä on tehty ja onko vaikka ollut sairaalassa tai muuta. No, esittäydytään kohteliaasti. Mä en kättele ihmisiä nykyään, koska on nämä meidän hygieniasäännökset, mutta esittäydytään kohteliaasti, kuka minä olen, mitä teen. Ja sitten toivotan ihmiset tervetulleeksi Suomeen ja Turkuun.
Ja se, mikä mua kiinnostaa, on se, että mistä ihminen tulee, mistä maista hän tulee. Monethan on asunut vähintään kahdessa maassa ennen Suomeen tuloa. Mistä ollaan tietenkin kiinnostuneita on, että osaako suomea ja osaako englantia. Mutta se ihminen saattaa osata vaikka 3 kieltä, jotka ei ole näitä, ja sekin on voimavara. Nämä on hirveän mielenkiintoisia asioita, ja miten ihmiset oppii niitä. Kyllähän se kertoo aika paljon ihmisistä, jos on oppinut niin kuin luonnonmenetelmällä 3 kieltä. Ja sitten koulutuksesta tarkkaan. Jotkut ovat oppineet lähes itsestään, taikka sitten vaikkapa enon tai jonkun tuttavan niin kuin opettamana lukemaan ja kirjoittamaan, vaikka jos käynyt koulua. Kuinka paljon on käynyt koulua ja mitä on tehnyt työkseen? Vaikka jos käynyt päiväkään koulua, usein tehnyt monenlaista työtä. Ja tässä mä huomannut semmoisen, että kun kysyy, että mitä sä oot tehnyt, mikä sun ammatti on, niin ihmiset jo, monet, jotkut niin kuin dissaa jo itseään niin paljon siinä vaiheessa, kun on ollut vuoden Suomessa. Ei mitään, mä vaan haen opiskelupaikkoja. Jotain oot tehnyt. En mitään. Sitten kysyy, niin kuin, että mitä sä teit kotimaassa? Ja sitten sieltä tulee 3. Olen ollut rakennuksella ja taksikuskina ja leipurina. Sen takia minusta on tärkeää, että haetaan niitä voimavaroja ja mitä kaikkea ihmiset osaa. Perheestä kysytään toki aina, missä on perhe. Onko verkostoa? Joskus sitä on, ja sen takia muun muassa ihmiset muuttaa kaupungista toiseen Suomessa. Oliko siinä eilisessä, oliko se tanskalainen ruotsalaisessa, että siellä ei saa muuttaa? Se oli minusta aika hurjaa, että musta on erittäin hyvä syy muuttaa vaikkapa Turkuun, jos paras ystäväni asuu täällä. Sehän on tosi hyvä syy. Miten sitä voi rajoittaa? Huhhuh. Joo, mutta jos on paljon terveysongelmia, sen näkee jo vaikka terveydenhoitajan haastattelusta, niin toki niistä aloitetaan, että ei mitään semmoista pitkää haastattelua muuten. Sitten siinä alussa niin pyritään ottaa tilanne haltuu sillä tavalla, että luetellaan kaikki ne, niitä voi olla hyvin 4-5 asiaa jo valmiiksi, sokeritauti, verenpainetauti ja on vanha vamma ja muuta. Mutta että nyt usein pitää ottaa paljon labroja ja muuta, ja sitten sanot, että nyt aloitetaan näiden asioiden hoitaminen, toivoa herätetään, että ne ei ehditä hoitaa näitä tietenkään yhdellä käynnillä, mutta tavataan uudestaan ja tästä se hoito lähtee, että nyt varmaan saat apua näihin. Joo, ja sitten mä kirjoitan kaikille D-vitamiinin reseptin, koska maamututkimuksen mukaan olen lukenut sen, toivottavasti tekin, kaikilla on pula, ja se voi auttaa moneen asiaan. Ei sitä nyt kauheasti evidence-basea, mihin kaikki se auttaisi, mutta ei sitä haittaakaan ole. No sitten tämä, yksi slaidi PTSD:stä, mutta tästä on ollut niin hyvät luennot, että niihin ei ole hirveästi lisättävää. Mutta jos ajattelee, miten niin kuin perusterve, ja tämä ei koske vain nyt meidän työtä, tätä periaatteessa voisit tehdä niin kuin tällä tavalla muuallakin. No, traumatisoitunut ihminen, kun tulee vastaanotolle, valittaa yleensä, että en muista mitään, olen kurssilla. No, meidän asiakkaat on se kurssi, kun mä puhun niin paljon kursseista. En muista mitään, en pysty keskittymään, en opi. En nuku, ja kipuja on. Päätä särkee, selkäkipeä, paljon kipuja. Yleensä ärtymystä, että suutun helposti, se ihmisiä pelottaa ja harmittaa. Ja sitten kun vähän enemmän kysyy, niin sieltä tulee usein pelkoja, painajaisia. Mutta se diagnoosi ei ole kauhean, se ei ole kauhean vaikea tehdä, että nämä tulee aika helposti. Mutta tietysti, jos on vaikka pitkittynyt kipu, niin ei se siellä ihan ilmeisenä aina tule. Mutta se mikä on hyvä siinä, mikä on niin kuin somaattisessa terveydenhuollossa tärkeä muistaa, on se, että vammoja on tosi paljon. Maamussa 14% kurdimiehistä on niin kuin tapaturman tai väkivallan aiheuttava pysyvä vamma. Et tosi paljon. Ja ne on kipeitä ja ne aiheuttaa toiminnan kyvyn häiriöitä. Että ne muistuttaa traumasta, sit tilanteesta, missä asiat tapahtuu. Se voi olla kyllä joku onnettomuuskin, ei välttämättä väkivaltaa. Ja kivut ylipäänsä muistuttaa aina siitä traumasta ja voi laukaista traumaoireita. Et tämän kanssa me pelataan koko ajan hammaslääkärillä, röntgenissä, muualla. Että se on hyvä tietää, että ihmiset voi kokea sen hyvin, hyvin niin kuin riisuminen ja kaikki nämä on herkkiä asioita.
että kerrotaan vähän etukäteen, mitä tehdään ja miksi tehdään, ja luodaan semmoista turvallista ilmapiiriä. Tietyllä tavalla ne vastaanottotilanteet ja kohtaamiset on vähän niin kuin altistamista, koska siinä on esimerkiksi se valtaero, sä oot toisen ihmisen käsissä jo se, ja sitten se kaikki, mitä sitten muuta mahdollisesti tehdään. Ja se, että joutuu puhumaan niistä asioista. Paniikkikohtauksia on tosi paljon, niitähän toki suomalaisillakin, mutta niitä on traumatisoitunut. Niitä on, vaikka jos traumatisoitunutkin, tämä on yksi tosi yleinen tämmöinen mielenterveysongelma. Tähän kannattaa panostaa, että tämän neuvontaa. Et eikä varmaan tarvitse olla lääkärikään, kun tämän pystyisi niin kuin jotenkin selittämään ihmiselle. Mä näytän, tämä on aivan hirveä tämä kuva, mitä kehtaanko mä näyttää, mutta tämä nyt on, uskokaa älkää, koulutettu psykoterapeutin tekemä kuva siitä, miten mä selitän paniikkihäiriötä, niin kuin hyperventilaatiokohtausta asiakkaalle. Ja tähän menee noin 10 minuuttia, 15 minuuttia tulkin kanssa ja kerrotaan pakenne taistelireaktiosta, miten todellisessa vaarassa ihmisen keho valmistautuu siihen juoksemiseen ja hyppäämiseen. Ja miten se sama tapahtuu, kun me ajatellaan jotain pelottavaa tai pelottava muisto tulee. Ja sitten keho on siinä mukana. Se on tärkeää selittää sitä fysiologiaa. Ja sitten tässä on, niin kun, sit rupeaa miettimään apua, mulla on sydänvika. Ja sitten se tilanne vaan pahenee. Ja sitten sä hyperventiloit ja sitten hiilidioksidiosapaine laskee ja sitten tulee niin, tämmöinen myrkytystila. Mutta tämä on semmoinen, mitä mä käytän paljon ja tämä on tosi hyödyllinen. Siis joskus oikeasti harvoin kyllä tämän selittämisen jälkeen paniikkikohtaukset jopa loppuu, mutta yleensä ainakin ne vähän lievet, niiden kanssa on helpompi olla, koska se ei olekaan niin vaarallista. Koska tämä ei ole sydänvika, se on tärkeää. Mutta tämmöisiä niin kuin työkaluja. No, moni pelkää olevansa hullu, jos on trauma-oireita, psykoedukaatiota, toivoa herättävästi, että paitsi että tässä tämä on tämmöinen, tämä on ymmärrettävä, että sulla on tämmöistä, niin sä saat apua. Lääkehoito ei ole tietenkään evidence-based ensisijainen hoito, vaan ihan muut. Mutta unesta kannattaa pitää huolta. Ja unesta on täällä aikaisemmissakin esityksistä. Se on usein se, mistä se lähtee, se kuroutumaan, ne lähtee niin kuin, tai avautumaan ne asiat, että miksi nukut huonosti, mutta myöskin sen hoito on mahdollista. Ja itse asiassa aika kiitollistakin. Jos se ihminen nukuu, niin kaikki menee pieleen. Voisi sanoa näin. Unenhuolto, meillä neuvoo jo terveydenhoitajat. Liikunta, mä palaan siihen vielä, liikunta auttaa. Ihan pari, no ehkä nyt näistä ei enempää kuin teillä on lääkäreitä, mutta joskus kyllä unen turvaamiseen käytän kyllä lääkityksiä. Jos on kipuja, niin kuin yleensä on, niin nämä vanhat trisykliset on hyviä. Tämä pieni, erittäin kiitollinen potilasryhmä on ruokahaluttomat, valvovat ihmiset, jotka eivät, vaikka mun mielestä näyttävät erittäin masentuneita, eivät ole mielestään masentuneita, mutta eivät nuku, eivät syö, saavat vähän mirtatsapiinia ja tulevat todellakin kiitollisina seuraavalla vastaanotolla. Uni on niin tärkeää. Melatoniini on ok, mutta ei bentsuja. Ja sitten se seuranta, että ihmisiä ei jätetä yksin. Mutta mielenterveydenhoidosta ulkomaalaistoimistossa meillä on jotain semmoisia erityisiä vahvuuksia, mitä mä halusin tuoda esiin. Nämä varmaan voi toteutua muuallakin, mutta meillä tämä oikeasti toimii. Meillä on matala kynnys puhua mielenterveysasioista, hoitaa niitä ja moniammatillinen työ. Ei tarvitse tehdä yksin. Asiakasta tukeva verkosto. Ja nyt sitten esimerkki. Tässä on tietoja osittain muutettu. 24-vuotias luku- ja kirjoitustaidoton Mirkku, joka on siis pakolainen, mutta laiton, joku meistäkin voisi olla tämmöisessä tilanteessa jossain muussa maailmanolossa, niin laitoin tuommoisen suomalaisen nimen. Leikki-ikäinen lapsi ja 6 kuukauden ikäinen vauva. Aviomies on kurssilla. Ja tämä nuori rouva käy niin kuin toistuvasti sen koko perheen voimin sen vauvan takia, että vauvalla on kuumetta ja vauva itkee ja vauva on kipeä ja minulla on tosi kova rintakipu ja muitakin oireita. Ja samanaikaisesti sosiaalipuolelle menee asiat, hän on vasta tullut, hänelle tehdään kotoutumissuunnitelmaa. Ja vauva voi toistuvissa tapaamisissa erinomaisesti ja se äidin hätä on selvästi se suurin ongelma. Mutta ei me tyydytä siihen, että äiti käy siellä akuutissa, vaan tietysti varataan ajanvaraus vastaanotto ja rauhoitellaan rintavaivan suhteen. Se on
Tietjen syndroomaa ja siihen sitten omat hoidot ja pois suljetaan sydänasioita. Ja sitten kun tämä potilas istuu, onneksi mies on mukana, mies on kunnon aviomies, hän hoitaa siellä eteisessä pientä poikaa ja vauvaa, että äiti saa rauhassa jutella siinä. Sitten tämä nuori rouva kertoo hyvinkin loogisesti ja näen, että hän oikeasti, kun sitten vähän kysellään, mutta se tulee hyvin helposti, ei tarvitse kauheasti tehdä töitä sen kanssa, että tässä on somatisaatiot, vaan että mä oon ihan muuttunut toisen synnytyksen jälkeen, mä oon tosi yksinäinen, mä voin todella huonosti, mulla ei ole ketään ystäviä. Ja mä oon väsynyt ja haluton ja mikään ei kiinnosta. Hän on masentunut. Ja Mirkku menee lasten kanssa kotiäitien kototoimintaa 2 kertaa viikossa, mihin siis ei tarvitse mielenterveysongelmaa, vaan kaikki pääsevät. No mun mielestä hänen on masennuksen jälkeinen synnytyksen jälkeinen. Siellä aloitettiin pieni määrä sertraliinia, joka ehkä olisi voinut jättää aloittamattakin, mutta hänellä aloitettiin. Hän sitten alkaa vielä käydä uimahallissa maahanmuuttajanaisten vuorolla ja voiti paranee aika nopeasti. Tämä tapahtui kaikki muutamassa kuukaudessa. No mikä tässä auttoi? Me ei voi tietenkään tietää sitä, mutta arvio tärkein varmaan oli nämä sosiaaliset kontaktit. Ja onneksi Turussa tuetaan erityisryhmiä, myös maahanmuuttajien liikuntaa. Meillä on semmoinen Kimmoke Ranneke työttömille kotoutumistukea saaville lähes ilmaiseksi. 40€ puoli vuotta pääset jumppiin ja kuntosalille ja uimaan ja aktiivisesti tuetaan. Ja sitten se toimintatyyli, että me tehdään vähän sellaista niin kuin etsivää työtä, että herkästi ruvetaan, että houkutellaan ihmisiä hoitosuhteeseen. Ei niin kuin, jos on hirveät resurssipulat niin kuin jossain, niin kuin, että älkää nyt vaan tulko tänne kun ei me oikein ehdittäisi auttaa, niin päinvastoin, että nyt lähdetään. Joo. No niin, tämä toinen matala kynnys, paitsi muuten hoitoon, niin psykologille. Ja tämä on todella iso asia. Kuka tahansa meillä, sosiaalityöntekijä, terveydenhoitaja, voi niin kuin ohjata asiakkaan psykologille. Ja joskus asiakkaat pyytää sitä itse, koska meidän psykologilla on niin hyvä maine. Ja aiemmin meillä on jopa semmoinen systeemi, että kaikki uudet asiakkaat sai ajan psykologille, mutta se ei toiminut, koska niin moni jätti menemättä. Siinä oli turha tyhjäkäyntiä. Nyt me kysytään, että kiinnostaisiko. Mutta tosiaan työntekijä arvioi, että asiakas voisi hyötyä keskustelusta. Esimerkiksi vaikka, että tiedossa on väkivaltatausta tai sen keskustelun, vaikka sosiaalityöntekijäkeskustelun kautta. Ja meillä saa valita, jos on harvemmin, mutta joulukuut haluaa mies- tai naispsykologin. Ja meillä on pitkään ollut töissä viime vuoden psykologissa valittu Steven Lord. Ja meillä on kyllä osaamista. Ja sitten se, miten ihmiset, tämä ehkä voisi toimia siihen. Miten me pohjustetaan sitä psykologille menoa. Et joskus se ihmiset haluaa jo eka olla vastaan, siis sen terveydenhoitoon haastattelun jälkeen, mutta joskus siihen sitä pehmitellään pitkäänkin, että siihen palataan aina aika ajoin, koska ihmiset en tarvitse psykologia, en halua psykologia, en halua puhua vanhoista asioista tai mistään. Mutta se on aika hyväksi osoittautunut, että sä voit mennä kerran. Että ei tietenkään niin, että kyllä sun pitäisi mennä psykologille, vaan että hei, että sä voisit mennä kerran katsomaan, että miltä se tuntuu. Ja sitten jos se on ok, niin sitten menet uudestaan. Ja aika usein ihmiset haluaa sitten mennä uudestaan. Ja matala kynnys on sikälikin, että me on meidän samassa toimistossa töissä siellä, tuttu paikka, me sosiaaliksi sitä yleensä kutsutaan. Ja saa puhua, mistä haluaa. Ja tämä oikeasti on näin, että psykologi tekee hyvin, hyvin räätälöidysti sitä työtä. Ja sitten tietysti, kun ihmiset on kokenut paljon pakkoa, niin sitäkin kannattaa korostaa, että ei ole pakko. Tämä on niin kuin mahdollisuus. Mieti asiaa, jos haluat sitten. Mistä siellä puhutaan sitten? Oliko se Valbeck jo puhuu? Nämähän on siis kriisikeskuksen psykologia. Maahanmuuttokriisi on se ykkösaihe, mutta siellä hoidetaan myös vakavia mielenterveysongelmia. Meillä on myös skitsofrenia-diagnoosi. Mä en aseta skitsofrenia-diagnoosia, mutta siis jatkohoidossa siitä kaikki tältä väliltä. Ja vakauttamista, perheyhdistämisasioita, mitä vaan. Ja tarvittaessa tiiviskin terapeuttinen hoito. Ja sitten se, mikä on hyvä, on, että meillä on sitä yhteistyötä. Me ollaan siellä samassa toimistossa. Ennen
mut meidän nyt toimisto, kun me muutettiin, on niin kuin isompi fyysisesti eikä ollenkaan niin kiva, mutta me ollaan edelleen kuitenkin aika lähellä, että kun näkyy, että ovi auki, niin kop, kop, onko hetki aikaa. Tämä on se meidän yhteistyömalli. Ja potilaalta on toki pyydetty luvat, että saadaan tehdä yhteistyötä. Sitten toinen meidän vahvuusalue, mikä musta on tärkeää muuallakin, että hoidettaisiin kriisit hyvin ja nopeasti. Ja mä oon sitä mieltä, että näin me vältetään suljetun psykiatrisen osaston hoitoja, että itsetuhoisia ja psykoosiin meneviä ihmisiä niin kun autetaan nopeasti. Meillä on aina terveydenhuollon päivystys, meillä on terveydenhoitaja siellä aina 8:30-4:00 ja sitten lääkärillä 3 akuuttiaikaa päivässä ja ne on 30 minuuttia. No tässä on esimerkki 30V Iiro. Perhe on just tullut Suomeen, mutta hänen vointissa ei kyllä siitä kauheasti parantunut, toisin kuin yleensä tapahtuu. Hänellä on vaikea migreeni, tämä on aika tyypillistä. Siis en tiedä kuinka monen 10%, mutta täytyisi käyttää enemmän näitä tietokoneajoja, että näkisi, koska mä luulen, että se on 10%, jolla on migreeni tai ainakin krooninen pääsärky muunlainen. Vaikea migreeni, aikuistyypin diabetes, voimakas PTSD ja hän käy jo lääkärillä ja psykologilla. Mutta sitten tulee pahempi kriisi. Ja hänen kohdallaan se oli, että omainen menehtyy kotimaassa, se voi olla jotain muutakin, tyttöystävä jättää tai äiti sairastuu kotimaassa tai jotain muuta. Oleskelulupa-asiat toki. No, psykologi toteaa omalla ajanvarausvastaanotollaan, että hän on nukkunut pariin yöhön ja pelot on lisääntynyt ja äänet on lisääntynyt, eli trauma PTSD:stä kärsivälle rupeaa tulemaan tämmöisiä psykoottistasoisia oireita. Ja terveydenhoitaja kautta akuutti aika lääkärille, jossa on tietysti siitä tulkikin jo varattuna. Sitten mä teen sen MT-arvion, että no ei onneksi tarvita vielä osastoa, mutta tiivistetään avohoitoa. Ja tämä on se, mikä on niinku musta hyvä, että meillä on niinku joustavuutta ja mahdollisuutta sit oikeasti tehdä tiivisti sitä työtä. Lisätään lääkitystä, sairaslomaa, pari bentsoa ehkä mukaan, bentsoreseptejä kirjoitetaan, mutta ehkä kaapista pari mukaan. Ja kontrolli, se voi olla vaikka seuraavan päivänä, mutta ehkä viikon sisällä. Ja myös psykologikäynnittejä tiivistetään. Ja tarvittaessa siinä voi olla joku sosiaalipuoli, se voi olla hammaslääkäriajan tilaaminen, ei hänen tapahtu tapauksessa, mutta jossain muualla. Se voi olla niin kuin se olennainen juttu, että joku muu asia menee eteenpäin. Joo. Ja sitten hänen kanssa keskustellaan, kun tässä on niin kuin sen verran semmoinen tapaus, jos oikeasti tarvitaan lääkkeitäkin, että keskustellaan potilaan kanssa lääkkeistä ja sivuvaikutuksista ja sitten miksi niitä käytetään ja näin. Ja kun hänellä oli se migreeni paheni, vaikka se nyt oli, en mä nyt epäillyt siinä kauheasti mitään kauhean vaarallista, mutta jos potilas on hirveän huolissa, ja tässä mä oon vuosien mittaan niin kuin pehmentynyt. Kyllähän meillä opetetaan, jos migreeni on selvä migreeni, ei siihen tarvita neurologiaa. Mutta jos potilas on äärettömän huolissaan, niin kyllä sitten tarvii sen poissulun, että aivoissa ei ole vikaa. Ja siinä voi olla sekin hyvä hyöty, että potilas sanoo sen jälkeen, että itse asiassa neurologi sanoi ihan samaa kuin sinä. Ja se on niin kuin, mutta se huolen poistaminen, se on tärkeää. Et ei se ole vaan sitä, että petsä on sairas. Joo. Joo, kulttuurierosta en siis puhu juurikaan, ne ei ole kauheasti ongelma. Ja mä luulen, että kulttuurieron semmoisen säkkiin laitetaan paljon asioita, jotka ei liity kulttuureihin. Esimerkiksi yleistä sälää tai kieliongelmia. Mutta tämä on iso asia. Sitä vie paljon meidän aikaa ja syytäkin on. Uusi tulija ei tietenkään tunne terveydenhuollon systeemejä, suomalaisia systeemejä, ja nekin muuttuu koko ajan. Meilläkin on vaikea kulkea perässä. Nyt just kaikki toimeentuloasiat siirtyi Kelaan, ja eipäs toimikaan yllättäen kauhean hyvin kaikki. No, se kuinka paljon ihminen auttaa, tarvii apua, riippuu paljon siitä, että osaako hän englantia ja onko hänellä verkostoa. Mutta aika monet kyllä sitten tarvii paljon apua. Ja esimerkiksi kiintiöpakolaisena tulleet, mä luulen, että aika pitkään siitä alusta, kun heillä oli sitä turvapaikanhakijaa, ja tietysti turvapaikanhakijat myös. Mutta tähän tarvitaan aikaa ja kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys on ammatillisuutta, että oikeasti meidän tehtävä on selittää niitä asioita. Aina samoja, tavallaan yksinkertaisia, vähän niin kuin ainakin nyt lääkärille yksinkertaisia asioita, mutta
mutta kuitenkin ne on asioita, jotka sille ihmisen arjossa on hirveän tärkeitä. Ja sitten jos sulla on se tulkki ja asiakas siinä, niin kyllä se asia pitäisi niin kuin hoitaa siinä. Esimerkiksi eilen oli yksi potilas, joka oli kyllä niin hyvä kuntoinen, että mä olin, että no niin, tähän ei menekään nyt sitten 40 minuuttia, kun hän voi hyvin. Ja häntä siis vaan ihan pikaisesti, mutta hän oli todella, todella rankka tausta. Hän on ainakin 15 sukulaista tapettu ja siis tosi rankka tausta. Mutta hän sai vähän unilääkettä, hän oli käynyt muutaman kerran psykologilla, hän reippaasti opiskelee ja hän sanoi, että mä kysyin usein, että mikä sua eniten auttanut, niin hän sanoi, että liikunta. Hän liikkui ahkerasti ja se oli hyvä. No, mutta palaan tähän. Niin hänellä oli sitten, no jos olisi aikaa kohteliaasti, kun siinä oli tulkki, että mulla olisi tämmöinen, että hän oli tullut Kelalta paperi, että hän oli yrittänyt Googlen translatorin kanssa sitä kääntää ja hän huolestui, kun hän ei ymmärtänyt sit mitään, tai hän ymmärsi sen väärin. Ja hänen huolensa siinä sitten meni, kun tulkki käänsi sen, mikä se oli. Se oli ihan, mä en edes katsonut, siis tulkki käänsi sen hänelle ystävällisesti, niin, mutta se oli joku toimeentulotukipäätös. Mutta nämä on isoja asioita ihmisille. Ja se on ihan kauheat, jos ei jos niitä joutuu miettimään monta päivää tai viikkoa. Aika monissa isoissa kaupungeissa on tämmöisiä maahanmuuttajainfopisteitä, onneksi, ja ohjatkaa niihin. Mutta ei niin aina, että sinne heti vaan, jos asia on siinä, niin siihen voi auttaa. Ja kotouttava ote siinä ohjaamisessa, että asiakkaan kanssa tehdään asioita, eikä siis niinku puolesta. Et mä esimerkiksi käytän paljon aikaa siihen, joudun tietysti, kun mä määrän labruja, niin mä toivon, että ihminen käy niissä. Ja jos mä ohjaan, miten se laboratorioaika varataan. Et ennenhän ne sinne helpommin pääsi kävelemään, mutta nyt ne täytyy varata etukäteen. Mutta et miten se varataan? Et kun kerran tehnyt sen, niin sitten seuraavalla kerralla osaa. Joo. Sitten se, kun me annetaan tämmöistä ohjantaa, niin missä asemassa sitten ollaankin, niin on hyvä muistaa, että varsinkin uusille maahantulijoille, niin virkamiehet ja naiset on itse asiassa aika iso kontakti suomalaisuuteen. Et tietyllä tavalla me annetaan siinä niissä kontakteissa aina niin kuin jokulainen kuva suomalaisuudesta, haluttiin tai ei. Siis kanssakulkija. Tämä on tämmöinen ajatus. Tämä kanssakulkija-sana tuli mun mielestä jossain, olisiko se ollut joku kolumni, joka puhui syrjäytyneistä nuorista, että pitäisi olla sellainen kanssakulkija, joka niin kuin on seuraamassa, että miten asiat menee. Ja mä ajattelin näin, että ehkä jokaisella suomalaisella, mutta ainakin nyt kielotaidottomilla pakolaisilla pitäisi olla tämmöinen joku oma nimetty terveydenhoitaja ja oma lääkäri, joka sitten on siinä niin kuin terveydenhuollon asioissa seuraamassa, että miten nämä jutut menee. Meillä on nykyään aika hyvät tietokonesysteemit, aika hyvät, sanon nyt positiivisesti, mutta me nähdään erikoissairaanhoidon juttuja. Mä katson aina, koska aika monet potilaat, heillä on niitä sairauksia, he käyvät myös erikoissairaanhoidossa tosi paljon, että mitä aikoja siellä on, oletko käynyt ja mitä sieltä on, ja ymmärsitkö, mitä siellä sanottiin. Ja näitä asioita käydään läpi, että oikeasti se toteutuu se hoito. Ja mä uskon, että tämä jopa säästää rahaa ainakin siinä mielessä, että käyttämättömät ajat on kaikkein niin kuin kalleimpia. Ja ne asiat tulee sitten niin kuin moninkertaisesti takaisin, jos ne asiat ei edisty. Kursseista ja luottamuksesta. Niin, kursseista on puhuttu monissa esityksissä paljon. Kurssi, aktiviteetti, ne on niitä mielenterveyden tukemista tosi tärkeitä asioita. Opettajista on usein tosi paljon tukea ja unirytmi paranee, siellä on ihmiskontaktia. Monien vointi paranee aivan älyttömästi, kun pääsee kurssille. Mutta sitten käytännössä siinä se voi tulla, sitä kannattaa tukea sitä kurssilla jaksamista, että ei niinku ihan heti jäädä pois. Ja jos on joku syy, niinku selvitetään tietysti, että miksi ei jaksa. Mutta realismia. Kurssilta ei saa olla pois ilman sairauslomatodistusta. Tästä me puhutaan paljon, että on tärkeää myös hoitaa asiat niin kuin ne kuuluu hoitaa, koska siitä tulee vain ongelmia. Ja sitten jos on paljon poissa, että okei, sä voit huonosti, mutta jos sä oot paljon poissa, niin sä putoat kurssilta. Et sitä on hyvä niin kuin puhua. Ja joskus se onkin ihan hyvä. Ja mä toivoisin kovasti, että olisi semmoisia vähän helpompia kursseja niin kuin semmoisille, joilla on toimintakyky alentunut.
että se ei olisi, kun se 5 tuntia en kuulosta 6 tuntia kauhean pitkältä, mutta kyllä se on semmoiselle, jolla on todella vaikeat mielenterveys- tai keskittymiskyky ja muistiongelmat, kyllä se on aika paljon. Joo, eli tässä on hyvä artikkeli Olli Snellman ja kumppaneiden semmoinen voimavaroista ja positiivisista niin kuin asioista, että se mitä me tehdään, niin kannattaa tukea toimijuutta. Ja kurssilla olo, jos mikä on sitä, että ihminen pystyy rakentamaan omaa tulevaisuutta opiskelemalla. No tässä on esimerkki, tämä liittyy myös luottamukseen, mistä tässä on tänäänkin on Wahlbeck puhu. 35-vuotias Pentti. Tosi vaikea kidutustausta, sen mä tiedän nyt papereiden perusteella ja selvästi turhautuneita kohtaamisia, että ei täällä auteta ja jostain semmoisista esimerkiksi syylänhoidosta, mutta semmoisia et tietää, että ei ole myöskään luottamusta varmaankaan. Ensimmäisellä tapaamisella, kun mä hänet tapasin, hän on varautunut, ylivireinen, näitä on aika paljon, katsoo näin ja pyysi koko marraskuuksi lomaa siksi, kun on kylmä. Ja hän ei halua kurssille. No, keskusteltiin ja toki mä lääkärihän on ekalla käynnilläkin aina, kuuntelen yleensä sydämiä, keuhkoja, kuuluu vinkunoita ja aloitettiin astmalääke. No, tämä oli nyt tarvehandrina se helppo keissi, koska hän sai tähän astmaan helposti hoidon. Ja parin päivän sairausloma, ei kuukautta tietenkään, ja aika pian sitten kontrolli. Ja kun hän oli saanut hyödyn tästä lääkkeestä, niin hän voi sitten, se vuorovaikutuskin sujuu jo rennommin. Eli no joskus te luottamuksen synnyttäminen se on joskus pitkän työn takana, mutta siinä meillä tavallaan, mä sanoisin, että siinä on monta reittiä, mutta somaattisessa, siis fyysisen terveydenhuollon piirissä, niin tämä voi olla todellakin voimavara. Ja hyvä juttu, se voi olla tietysti myös rasite, jos potilaalla on kroonisia kipuja, että ei millään saada pois, mutta se voi olla myös voimavara. No joo, hänet on kysytty toki, että halusiko hän mennä psykologille, ei ole tarvetta. No, palataan asiaan, ehkä myöhemmin, toivottavasti. Ja tämän mä halusin kertoa luottamuksesta, musta tämä on tärkeä asia, että mä aina mietin, että kun ihmiset ei luota meihin, mikä on ymmärrettävää, mutta mä itse sain tällaisen aha-elämyksen, mä pyöräilin yhdelle luennolle ja sitten mä mietin, että mikähän tässä työssä, että miksi mun työ on nyt helpompaa kuin 10 vuotta sitten, että mitähän, onkohan musta tapahtunut jotakin, mikähän siinä olisi auttanut. Sitten mä sain semmoisen naks-aha-elämyksen, jota tulee aivan liian harvoin, että itse asiassa minä luotan potilaisiin enemmän kuin ennen. Että se on kaksisuuntainen juttu. Joo. Sitten tästä somatisoinnista, mistä jo puhuttiin. Tästähän myös paljon esimerkiksi lääkärit mulle puhuivat, kun pakolaiset somatisoi niin paljon. No, Kirmajer, professori, psykiatri, antropologi on tutkinut psykosomatiikkaa ja kulttuurisia asioita. Sitä, että somatisointi ei mene niin, että idässä tai lännessä olisi, että se menisi näin, että ei länsimaiset ihmiset olisi taipuvaisempia somatisoimaan, vaan se on ehdottomasti universaali ilmiö. Et kun tutkittu ympäri maailmaa ihmisiä, jotka menee niin kuin yleislääkärin vastaanotolle, niin kyllä he semmoiset, joilla sitten oikein tarkoissa tutkimuksissa todetaan sitten ahdistuneisuushäiriö tai depressio, niin kyllä he tuo aina ensimmäisenä sen, siis lähes aina sen somaattisen oireen. Ja se on pääsylippuoire kaikkialla. Mutta toki on myös niin, että maahanmuuttajaväestöllä on enemmän somatisointuja, niin kuin tässä Wahlbeckkin toi. Mutta se ei ole niin sellainen niin kuin, mustavalkoinen asia. Ja se on meidän tapa myöskin, niin kuin, se että me koetaan kehollisesti kärsimystä, on ihan universaalia. Kuinka moni teistä ei ole koskaan somatisoinut stressiä, kurjuutta, kärsimystä? Ei yhtään kättä. Niinpä. Joo. Ruotsissa tämä voi olla tosiaan ongelma. Ei se, tai siis sekin voi olla ongelma, että kun potilaat somatisoi, mutta sekin se, että me psykologisoidaan. Psykologin selittäminen voi ottaa konfliktiin monikulttuurisessa työssä. Ruotsalainen Wernhjelm, joka on myös tehnyt siellä kulttuurisen haastattelun kanssa töitä, niin on tutkinut tätä asiaa. Eli hän on haastellut potilaita. He yrittää ymmärtää kliinikon selityksiä, mutta se, että kun somaattista oireilla selitetään psykologille, voi olla repivää ja estää toipumista. Se voi olla siis paha juttu.
Ja hän se haastatteli perusterveydenhuollon psykiatriammattilaisia Ruotsissa. He pitävät tärkeänä luottamuksellisen hoitosuhteen rakentamista, hyvää. Ja myös siihen panostetaan, että potilas ymmärtäisi ammattilaisen näkemyksen asiasta. Että miksi sua hoidetaan ja näin pois. Mutta, ja tämä on tutkijoiden heidän kritiikkiä, tämä ei sisältänyt potilaslähtöistä työskentelyä, jos olisi selvitetty potilaan näkemyksiä asiasta. Ja tämä myös liittyy luottamukseen, että mun mielestä. Että siis, että joo, hoidetaan luottamusta, mutta täytyisihän se potilaankin mielipidettä kysyä. No, katsokaa Venla Lehden aikaisempi luento kulttuurista haastattelusta. Siihen on työkaluja, tosi hyviä. Mutta kysykää nyt ainakin terveydenhuollon ammattilaiset ja muutkin, että mistä itse arvelet vaivoisi johtuvan. Moni tietää sen ihan hyvin. Että sen niin kuin, kun ensin tuodaan somaattisuus, mutta mistä sä itse arvelet tämä johtuu? No, mulla on ollut aika raskas elämä. Et mun mielestä se somatisointi, se on harvinaista. Se on kirmaajärjellä 20%, jotka ei niin kuin millään löydä sitä. Se on siis vähemmistö, mutta totta kai ne on sitten ehkä aika haastavampia tapauksia. Jos ohdelle kerrotaan uskonnollinen tai kansanperinteen mukainen selitys, niin älä tyrmää sitä, vaan sit voi olla iloinen, että on ollut luottamuksen arvoinen. Monta selitystä voi kulkea rinnakkain. Esimerkiksi kohtausoireiden kohdalla. Et kukaan ei ole kieltäytynyt tutkimusta siksi, että ajattelee myös, että tämä voisi olla jonkun esimerkiksi jinnin aiheuttama. Että ne voi, ei, niitä voi hoitaa ihan hyvin rinnakkain. Ja perinteisiä hoitoja voi käyttää. Koranin lukeminen on erittäin epäinvasiivista ja hyvää hoitoa. Joo. Kehonhoito hoitaa mieltä ja toisinpäin. Mä en näkisi ollenkaan rajaa siinä. Ja mä luulen, että monissa kulttuurissa tämä on myös helpompi asia, että keho ja mielen välillä. Musta ne nyt vaan on kokonaisuus. Fyysis-psyykkinen kokonaislähestyminen, valtainen lähestymistapa on voimavara. Ja sitten jos siinä on vielä sosiaalinen puoli mukana, niin hyvä. Mutta toki täytyy poissulkea. Sitä täytyy myös varoa, että kun pakolaisilla on ollut niin kurjaa, niin tämä johtuu siitä. Heillä on myös sairauksia. Kilpirauhasvara ja tuomitaan diabetes on järkyttävän yleistä. Sydän- ja verenkierron sairauksia, pitkäaikainen stressi rasittaa meidän elimistöä. Anemia, tuvia. Anemia on tosi yleistä. Et jos on väsynyt, niin itse asiassa anemia on tosi yleinen syy naisilla. Selittämättömiä oireita on paljon. Tässä on muuten aivan loistava artikkeli, tämä Kirmaierin Explaining Medically Unexplained Symptoms. Poissulku ei riitä. Ei riitä, että ei sinussa ole mitään vaarallista. Ja siinä keskustelussa auttaa se, että hyväksytään, että tämä on somaattista, että kyllä sulla on tätä ja tätä oiretta, ja selitetään psykofysiologiaa. Me tiedetään paljon siitä, että jännitys aiheuttaa päänsärkyä, että selitetään näitä asioita, vähän niin kuin se paniikkijuttu. Ja sekään ei vielä riitä, vaan tavoitteena tietenkin pitää myöskin lievittää oireita. Voi ei, nyt mun aika sitten kuitenkin loppu. Joo. Joo, liikunta, paras lääke. Siis en tiedä paras lääke, parasta, että saa oleskeluluja perheen tänne ja järkevää tekemistä, mutta liikunta on tosi tärkeää. Ja kun se auttaa niin hirveän monen asian, uni, diabetes, painonhallinta, kivut. Ja. Joo, no olisin puhunut stereotypioista, mutta en ehdi. Elikkä viimeinen dia on tässä. Ei tarvitse stressata kulttuureista, vaan kysyä ihmiseltä, miten hän toteuttaa omaa kulttuuria. Ja myös nähdä se, että millaisessa niin kuin ambivalenssissa ihmiset, ja koittaa saada selville sitä, että millaisessa ambivalenssissa ihmiset elää, kun tulee tänne niiden vanhojen ja uusien juttujen välillä. Tässäkin erinomainen artikkeli. The problem of cultural competence and how to fix it. Joo. Kiitos. Kiitos erinomaisesta esityksestä. Tätä olisi kuunnellut vaikka kuin pitkään, mutta aika rientää. Miten te akuuttia, jolle saatte tulkin?
Teillä on 3 tuntia niin, aikaa sulla päivässä, niin yleensä, yläkerrasta tulee joo, terveydenhoitajat on aika fakireja tässä asiassa. Eli siis meillä on se tulkikeskus tosiaan ylä- tai alakerrassa ja nyt yläkerrassa. Sinne soitetaan ja koitetaan saada tulkkia. Tulkikeskus tekee kaikkeensa saadakseen tulkin. Hän voi tulla paikalle tai tulee puhelintulkkaus. Ja sitten jos sekään ei onnistu, niin sitten on niitä ei-suositeltavia keinoja, mutta jonkunlainen. Joku kaveri, ei lapsia koskaan, mutta siis joku puhelinkaveri tulkkauksessa tai sitten sillä kaikella keholla, sillä muutamalla sanalla suomea ja englantia. Mutta lähes aina on ja se on tosi tärkeää. Siinä on varmaan välttämätöntä, että se on fyysisesti lähellä. Niin kuin teillä on tulkkikeskus ihan vieressä, no, niin se ehkä helpottaa. Auttaa tietysti, eihän siellä majalle kauheasti tulkkeja siis odottamassa, mutta silti se kyllä vähän auttaa. Joo. Sovittiin Vellan kanssa, että voidaan, hän voi vähän, koska hän on pitänyt jo, olette 3. kerran stageillä, niin voi muutaman minuutin lyhentää omaa esitystä. Onko, että nyt jää Valentinalta voi kysyä, jos... Ja varmasti voi kysyä väliajalla ja joo, sitten jääksä työryhmiin iltapäivällä. Juu, ja jään paneeliinkin. Niin, sä olet paneelissakin. Mutta olisiko joku, ole hyvä. Joo, kiitos tosi paljon tästä esityksestä. Mua askarruttaa sellainen asia, että milloin tällaisia palveluja pitää keskittää ja milloin pitää niin kuin normaali järjestelmässä. Siis tämähän niin kuin kuulostaa tosi hyvältä, mutta mulla herää kysymys, milloin sä heität ulos ne ihmiset sit siihen normaali järjestelmään ja ketä sä valitset sinne. Siis eihän kaikki, jotka tulee perheenyhdistämisen kautta tarvitse tällaista erityispalvelua. Meneekö se sitten vain, että pakolaiset ja turvapaikanhakijat pääsee? Mun käsityksen mukaan Helsingissäkin oli tämmöinen keskitetty pakolaistoimisto, joka on hajautettu. En tiedä, miten Helsingissä tällä hetkellä. Mutta jos ajatellaan, että meillä tulee vielä 10-kertainen määrä maahanmuuttajia, niin millä tavoin 20 vuoden päästä nämä asiat pitää siellä maakunnassa hoitaa? Tämmöinen pieni kysymys. 10-kertainen määrä 20 vuoden niin. päästä koko maassa. No, varmaan mietitään tätä paneelissakin, mutta siis tämä on iso kysymys. Integraatio. Erillispalvelut. Olisi niin kiva, että miten mä sanoisin, Vantaalle on muuten perustettu just tällainen, eli maahanmuuttotoimistoja on paljon, mutta harvoissa on terveyspuolta mukana, tai harvoissa on ainakaan lääkäri ja psykologia mukana. Jossain vaiheessa me hoidettiin vain vuoden, eli mä luulen, että olisi hyvä, että siinä vastaanottovaiheessa, kyllä siis kiintiö pakolaissakin on muun muassa paljon siis vammaisperheitä, nehän on, siis me otetaan humanitaarisin kriteerin, niin todella paljon apua tarvitsevia, että perusterveyden on vaikea vastata siihen, mutta oikeastihan sen pitäisi olla niin, että kaikkien pitäisi osata ja pystyä hoitamaan kaikkia ihmisiä. Että sen niin kuin kaukaisessa tulevaisuus se pitäisi olla niin. Mutta kyllä sitten meillä erityispisteillä niin sitten myös kertyy sellaista osaamista, joka voi sitten niin kuin levittää, mikä on ihan hyvä juttu. Mutta ei mulla ole oikein vastausta. Mutta tekisi mieli sanoa, että kaikki hoitaa, mutta toimiiko se? Kiitos ja jatketaan sitten työryhmissä ja paneelissa. Ja kiitokset vielä Valentinalle.